hyviä uutisia on täällä Ranskassa Bordeaux'ssa ja me ollaan koemassa uutta Trafikia, Trafic E-Tech, eli täyssähköautoa, mikä tulee hyvää saumaa tänne Suomen pakettiautomarkkinoille tonniluokkaa. Ja lisäksi täällä on sitten Kangousta uusi L2-versio ja sekin täyssähköisenä. Eli kovia uutuuksia on tulossa Suomen markkinoille tässä lähiaikoina. Trafikin myynti alkaa tässä jo ensi kuussa ja ensimmäiset autot saadaan maahan varmaan tuossa vuodenvaihteen tienoilla ja hinnatkin selvii sitten tuossa ensi kuun puolella yllättäen. Vielä ei niistä tiedetä, mutta autosta saatiin jo paljon tietoa ja lähdetään katsoa, millaisista uutuuksista on kyse. Renaultin sähköautomallistus on pienemmän Kangoon E-Tech Electricin ja Kookkaman Master E-Tech Electricin väliin sijoittuva Trafic E-Tech Electric vahvistaa ranskalaisvalmistajan asemia sähköisiä pakettiautoja tarjoavien valmistajien joukossa. Trafic E-Tech on saatavina L1 ja L2 pituuksina ja kahtena eri kattokorkeutena. Kuormatilavuus vaihtelee mallista riippuen noin 6 ja 9 kuution välillä. Pidemmässä L2-versiossa väliseinän pitkän kuorman luukulla kuormatilan pituus kasvaa lattiotasossa jopa 4,15 metriä. Tässä on nyt meillä Finland merkitty auto, niin lähdetään katsomaan tätä. Täällä pitäisi olla jonkinlainen testikuorma. Joo, 300 kilo kuorma on päällä, niin päästään katsomaan vähän, mihin näillä pääsee. Ja kantavuutta on enimmillään 1,1 tonnia. Vetokyky on jopa 920 kiloa. Täällähän on tietenkin samalla esillä sitten sähköversiosta nämä henkilökuljetusmallit ja muut versiot, plus nämä alustat ja päällirakennon versiot. Eli Trafic E-Techin teholtaan 90 kW ja vääntömomentiltaan 245 N sähkömoottori sijaitsee perinteisellä paikallaan nokkapeli alla. Alustaan sovitetulla 52 kWh ajoakustolla on 8 vuoden tai 160 000 km takku. Akut ovat myös suhteellisen hyvin suojassa alustassa, eikä auton maavarakaan ole sieltä matalimmasta päästä. Ja vakiovarusteisiin sisältyvät 7 kW kotilaturi ja 22 kW AC-pikalaturi. Lisähinnasta on tulevaisuustarjon 50 kW pikalaturi. Ja nyt on tietenkin vuorossa se kai kiinnostavin kohta, nimittäin toimintamatka. Valmistaja ilmoittaa ainoastaan etuvetoisen tarjottavan akkutrafikin toimintamatkaksi 297 km VLTP-mittaustavalla. Valittamissa on myös 90 km nopeusajoittimella varustettu long range-malli. Toimintamatkaa tälle mallille luvataan ainoastaan 25 km enemmän kuin vakiolle. Renault ilmoittaa keskikulutuksen asettuvan 22 kWh tasolle 100 kilometrillä. Ja mä jättiin noin 90 km mittainen maantietä taajamaan ja paikallistietä käsittänyt koeollenkin. Ja reitillä keskikulutus vaihteli reilu 19 ja noin 21 kWh välillä. Sen enempää tai vähempää kaasuannostella säästelemättä kulutus jäi alle valmistaja ilmoittaa, mikä on hyvä asia. Tosi. Nyt kyllä ajettiin heille lämpötilassa ja vaihdeltiin jonkin verran kahden valittavissa olevan ajotilan eli normaalia eko-osion välillä. Toisin kuin henkilöautossa huipputihon laskeva ja auton matkatekoa säyseenpäin suuntaan vievä eko-ajotila tekee tavara-autoajosta kenties jopa vakioasentoa tasaisempaa ja miellyttävämpää. Tietty nämä on puhtaasti makuasioita, mutta tavara-autossa ehkä tuommoinen verkkaisempi ja tasaisempi matkanteko on pelkästään plussaa. Jos koeajoantia pitää jollain tavalla nivoa yhteen, niin ehkä päällimmäisen ajatuksen on se, että sähköinen voimalinja sopii äärimmäisen hyvin tavara-autoon. Ja tekee autolla ajamista stressityötä, ainakin taajamassa. Akuston tarjoaman paremman painoikaman ansiosta ajettavuuskin vaikuttaisi olevan eikä pykälän verran dieselissä sisaria edellä. Sisustahan tämä tekniikan sähköistyminen ei ole tuonut juurikaan muutoksia. Vähän on mittaristoa muuteltu ja näin poispäin, mutta tähän muuten saatiin uudet sisämateriaalit ja vähän hienompia pintoja tässä 22 vuonna tänne Trafikki, eli se puoli on jo kunnossa ja ihan viihtyisä peli. Samoinhan tuo Kangoo. Auton latausta ja esilämmitystä voi hallita MyRenault älypuhelinsovituksen tai Renault EasyLink multimedia järjestelmän kautta. Trafic One E-Tech Electric -malliston myynti alkaa lokakuussa pidemmällä L2-vaihtoehdolla. L1 tulee myyntiin ensi vuoden alussa ja alustamalli ja henkilökuljetusmallit ei ainakaan tässä vaiheessa siellä Suomen maahantuontiohjelmaa, mutta siitä varmaan saadaan kuulla sitten myöhemmin lisää. Toinen uutuus oli sitten tämä Kangoo E-Tech Electricin pidempi eli L2-versio, ja se on se, mitä suomalaiset asiakkaat on täällä odottanut, tai ainakin Suomessa L2-pituus on yleensä tässä pikkupakettiautojen luokassa paremmin myynyt. Toki siihen on vaikuttanut suunnattomasti tuo autovero. Kangossahan on sama moottori kuin tuossa Trafikissakin,
Sille luvataan tuolla 45 kilowattitunnin akustolla niin 278 kilometrin toimintamatka. Ja lataus sujuu 70-80 kilowattin laturilla riippuen vähän mikä auto on valittu. Tässäkin on kaksi ajomoodia, mutta toisin kuin tuossa Trafficissa, niin tässä on kolme regenerointitasoa tuossa vaihdevivusta saa sitten säädellä. Valmistaja sanoi, että ei olisi ollut mikään ongelma tehdä sitä tuo Trafficiinkään, mutta ne nyt ainakin aluksi kokeilee tuolla yhdellä. Ja kyllä se tuossa ajossa tuossa Trafficissa tuntuu ihan hyvältä, ei niitä tarvii siinä enempää ollakaan. Mutta suurimmat erot tuohon L1, mikä aloitettiin jo myynti Suomessakin vuosi sitten. L1 oli kantavuutta 600 kiloa ja tässä L2 on 800 kiloa jo. Vetokyky on 1,5 tonnia ja kuormatila on kasvanut sitten liki 5 kuutiometriin. Tässä pikkupakuissa aina ongelmallinen sivuovi on nyt sitten, tai tynkämallin 650 millistä kasvanut tuonne 830 milliä, eli semmoinen 20 senttiä on tullut tuohon oveen lisää leveyttä, ja sehän on ihan positiivinen asia. Sisustan puolelle ainakin sitten viime ajamaan, niin tähän L2-malliin on saatu tämä niin sanottu 1,5 ihmisen apumiehen paikka, eli tänne saa nyt vähän lastenistuintakin tuohon viereen, ja voi hyvällä tsäkällä mahtua sinne itsekin istumaan, mutta tämmöinen niin sanottu leveämpi versio, ja varsin mukavaltahan tuo vaikuttaa, ja ajoltaahan tämä on kiva. Suuri muutos on ehkä tuon kasvaneen akselivälin takia niin, tai ansiosta niin vähän suuntavakaampi menemään, mutta muuta erohan tässä ei nyt paljon huomaa. Erittäin hyvä autohan tuo oli jo valmiina L1-pituutena. Näitähän kannattaa nyt sitten lähteä tuolta Renault-maailmasta kyselemään, että kun lupasivat, että lokakuussa alkaa myynti ja hinnat saadaan, niin nythän tässä jo lokakuu kolkuttelee, että ei muuta kuin kaupoille. Mutta semmosia ovat Renaultin hyötyauto-uutuudet ja kovia uutuuksia on tulossa tuolla nimittäin vetypuolelle. Tulee sitten masteria tuotantoon tuossa varmaan ensi vuoden puolella tai voi olla jo tänä vuoden puolella esittely, mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Ja jossain vaiheessa me odotetaan jo täysi uutta masteria saapuvan markkinoille muutenkin.